Niin, hyvää huomenta ja rauhaa kaikille. Tervetuloa tänne seurakunnan Jumalan palvelukseen. Meillä on tänään vieraitakin. Esa-Pekka ja Soile Mattila. Mä ajattelin, että mä esittelen heidät, mutta sitten mä oivalsin, että mä osaakaan esitellä sen kummemmin. Mä jätän sen heille. Toinen, minkä mä huomasin, mä ajattelin, että mä lukisin Raamattua. Mutta sitten kun ainoa Raamatun kohta, joka mulle niin kuin pomppasi silmiin, oli tämä, että koko luomakunta ikävöi ja odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä, niin sitten mä totesin, että ei se ehkä ole niin kuin hyvä sanoa ääneen tätä. Että mä en lue sitä nyt teille kuitenkaan. Mutta tehdäänkö niin, että rukoillaan tähän alkuun ja sen jälkeen meidän vieraat saa sitten jatkaa siitä. Kiitos Herra siitä, että me saadaan sinun ominasi ja rakkaina lapsinasi kokoontua yhteen. Herra, me halutaan nostaa katseemme sinun puoleesi ja ylistää ja kiittää sinua siitä, miten hyvä sinä olet. Herra, vuodata rakkautesi ja hyvyytesi Pyhän Hengen kautta meidän päällemme ja meidän elämämme tänäänkin, koska me tarvitsemme sinua niin paljon. Me pyydetään sinun siunaustasi ja läsnäoloasi ja musta rauhaa ja iloa tähän hetkeen. Siunaa näitä meidän rakkaita vieraitamme myöskin ja tee meidät kaikki ystäviksi ja läheisiksi toinen toisillemme. Ennen kaikkea, Herra, haluamme tänään olla sinun kanssasi täällä. Kiitos. Amen. Kosketa minua henki, koske.
Espoossa. Sitä kaikua voi laittaa nyt pienemmälle. Mä tässä varmaan vartin verran nyt sitten puhun ennen Esa-Pekan saarnaa. Ja 3 vuotta sitten me, tai Esa-Pekka halusi hakea ihan sitten teologista koulutusta ja hän valmistui keväällä ja mä sitten vielä opiskelen 1 vuoden. Ja osana sitä mun opiskeluani on nyt tehtävänä sitten kertoa uskoontulon tarina. Mä ajattelin, että minä sen kerron nyt sitten täällä teille ja se nauhoitetaan ja saavat sitten Virossa ihmetellä mun suomenkielistä todistusta, mutta moni siellä toki osaa sitten riittävästi suomea ymmärtää. Eli me opiskellaan, tai minä vielä opiskelen Tallinnassa. Se on siinä kätevästi lähellä. Sellainen yhteiskristillinen sopiva seminaari. Mutta mun uskoontulo on pitkä tarina tavallaan, mutta mä onneksi näen tuosta kellon ja haluan sen siihen tiivistää. Eli ihan lyhyesti sen voisi vetää sitä minuutissa, että lapsena jo kuulin äidiltä Jeesuksesta ja olin kirkon pyhäkoulussa ja sitten myöhemmin helluntaiseurakunnan pyhäkoulussa. Ja siitä se opetuslapsuus alkoi. Ja muistan lapsena sellaista valtavaa iloa ja merkitystä kokeneen, että mähän olen siksi olemassa, koska Jumala on tehnyt. Ja se on ollut oikein semmoinen turvaa ja rakkautta tuo ajatus. Mutta valitettavasti se lapsen usko ei vaan kestänyt tai kantanut. Ja mä ajattelin, että mä nyt aika avoimesti kerron sitten niitä vaikeuksia, jotka kuitenkin mä toivon olisi rohkaisuksi ja osoittamassa sitä, että sä et voi koskaan tietää, mitä ihminen on kokenut ja päällepäin voi näyttää, että kaikki menee hyvin ja niin kuin menestyksestä toiseen vaan. Eli 12-vuotiaana mä menin sitten kasteelle ja täytyi Pyhällä Hengellä. Äiti siinä vaiheessa siirtyi helluntaiseurakuntaan ja minä sitten mukana. Mutta hyvin pian sen jälkeen kuitenkin alkoi monenlaiset ongelmat ja vaikeudet ja haasteet. Ja alkoi semmoinen melkein 10 vuoden jakso, missä sekä toisten ihmisten rikkomukset ja synnit minua vastaan ja omat synnit niin vaan kasautui ja jäi käsittelemättä ja menemättä sen enemmän liikaa yksityiskohtiin tai syyttelemättä ketään, niin yritän jotenkin tässä tuoda. Eli päällepäin mulla meni ihan hyvin. Mä olin oikein kiitti kympin tyttö ja hyvä helluntalainen ja kävin laulan 2 vuorossa ja säästin seurakunnassa ja siivosin seurakunnassa ja tein tietokatyötä ja evankelioin sen, kun kerkisin ja kulin aktioissa ja päiväkirjaan kirjoitin, että mä haluan vain kuolla pois. Eli alkoi tulla sellainen kaksoisrooli, se mitä mä niin kuin kuuntelin seurakunnassa, niin ei jotenkin päässyt sinne mun elämän todellisuuteen mukaan. Mulla oli niin kuin tosi kummallinen ja vääristynyt Jumalan kuva. Mä en jotenkin niin kuin kokenut saavani anteeksi. Mä ihan silleen lähes niin kuin neuroottisesti sitä parannusta teen ja joka pikku ja isosta asiasta. Ja aina jäin niin kuin joku sinne kaihettamaan. Ja enkä varmaan osannutkaan tarpeeksi yrittääkään saada siihen apua. Ja nyt mä sitten myöhemmin ymmärrän semmoisia selittäviä tekijöitä sieltä. Elikäs mulla on sukurasitteena kulkee mielenterveyshaasteita ja sitten äidillä on tosi pahat fyysiset sairastelut, että hän siinä 10 vuoden aikana niin ainakin 10 kertaa leikattiin ja hän meinasi menehtyä sinne leikkauspöydälle. Se toi sellaista turvattomuutta elämään ja sitten eräs läheinen sortui käyttämään huumeita ja onnistui sitä sitten salaamaan. Ja meillä ei ollut niin kuin perheenä keinoja jotenkin käsitellä näitä
asioita ja niin se sitten perhe rikkoutukin lopulta täysin ja oli semmoinen todella traumaattinen se avioero varmaan kaikille niille perheenjäsenille. Ja sitten mä en oikein osannut tosiaan käsitellä, niin se tuntui, että se kääntyi niin kuin vaan itseäni vastaan ja itse vihaksi ja masennukseksi ja jo sellaisia katkeruuden juuriakin siellä. Ja nuorena aikuisena mä aloin ymmärtää, että mun uskon elämässä on jotain pielessä ja yritin ratkaista sitä eroamalla seurakunnasta ja yritin ihan opettaa uskomisenkin, mutta eihän se usko lähtenyt ravistelemallakaan irti, että tuntuu, että se on niin se viimeinen asia, joka tuo jotain järkeä tähän kaaukseen ja elämään. Että Jumala jotenkin jossain vielä voisi jotakin tehdä. Ja yritin sitten jotain yökerhoistakin hetken hakea ja muistan siellä sitten, kun aika pienellä paikkakunnalla asuin, niin jo muutamankin ehtiin, että mitä sinä täällä teet, kun mä olin siellä Jeesus-paikalla päällä kulkenut vuosikaudet katuevankeliumassa. Ja sitten mä vaan vastasin, että etkö sä ole uskovainen? Ja mä muistan vastanneeni, että en mä tiedä enää, mikä mä olen. Eli se lause on niin kuin kaikessa kauheudessa ja rehellisyydessä jäänyt itsellekin mieleen. Ja en mä pystynyt mihinkään järkeviin ihmissuhteisiin, no siinäkin voi ajatella, että oli Jumalan varjelustakin. Eli mä halusin niinku jättää sen kaiken väärän, mä nyt sen ymmärrän. Mä halusin jättää sen kaiken kaksoiselämän ja mä halusin jättää sen väärän Jumalan. Mä en ollut vielä löytänyt armahtavaa Jumalaa, joka on rakkaus. Ja Jumala sitten käytti tuota silloista ateisti rokkari pitkätukkamiestä Esa-Pekka Mattilaa sitten, että meidän uskoon tullut tarinat nivoutuu ihmeellisesti yhteen, että pienen ihmeen kautta sitten Jumala avasi mulle oven Sibelius Akatemiaan musiikinopettajiksi ja siellä oltiin molemmat opiskelemassa ja mä olin jotenkin niin nujerrettu ja niin kuin se häpeä käsittelemättä, että mä puoli vuotta ihan luulin oikeasti, että kohta selviää, että tämä on vaan virhe, että mä olen täällä koulussa. Että ne huomaa, että väärin perustein pääsee, että potkaisivat mut pois. Tällainen ihan huijarisyndrooma oli. Mutta jostain syystä sitten meille tuli sellainen heti semmoinen joku taajuus ja ehkä se oli se, että Esa-Pekka oli näistä seurakuntakuvioista niin autoaan tietämätön, että hän ei niin kuin lyönyt niitä sloganeita mulle, mitä mä olin tottunut, niin kuin, että jos mä sanon ongelma, niin kyllä Herra hoitaa, niin kuin taputaku tulee. Hän niin kiinnostuneesti kuunteli kaikki mun ongelman ja mielen mutkani. Eikä joku voisi olla niin kuin ajatellaan, että hän pelästyi, mutta hän vaan rakastui. Ja sitten synnin tuntokin vielä tarttui minusta Esa-Pekkaan sopivasti, että yhdessä oltiinkin sitten, että emme nyt ihan ollakaan niin hymytyttö ja kiiltokuvapoika, mitä on niin kuin itsellemme ja muille haluttu uskotella. Että sitten kun Esa-Pekka 9 kuukautta sillä oli sellaiset synnytystuskat ja hän hirveästi luki Raamattua ja teki parannusta ja esimerkiksi, vai oli se uskoon tullut jälkeen sitten, kun sä sait rohkeuden sinne työpaikallekin viedä sun varastamia rahoja, mitä oli vuosien aikana jemmannut. Ja sitten se, kun Esa-Pekka tuli niin kirkkaasti yksin mökillä Raamattua lukien uskoon, niin se oli se niin kuin kaikista ihmeellisin käänne, että se näki niin kuin 10 metrin päähän, että nyt on mies puuttunut. Ja semmoinen valo ja pelastuksen ilo niin kuin tuli häneen. Mä olin elänyt sen 9 kuukautta siinä mukana, niin mä tulin lopulta kateelliseksi. Että mä olin kuitenkin sitten vähän fariseus ajatellut, että en mä nyt niin syntinen ole kuin hän. Ja nyt hän siinä iloitsee kaikki poikin, että on saanut anteeksi. Ja mäkin halusin saada anteeksi.
sekin asia ja tuokin asia. Ja opettelin tuomaan asioita valoon ja niin pahojakin asioita, sit, mitä ajattelin ikinä kellekään kerro tästä syömishäiriöstä. Niin senkin uskalsin sitten Esa-Pekalle tunnustaa. Ja se olikin sitten se käänne. Mä toin sen valoon ja siitä lähti se muutosvoima, että no en mä nyt joka viikko kehtaakin sanoa, että vielä vaan tätä samaa tässä, että mä niin kuin halusin. Se tuli se oma halu muutokseen. Eli vasta siellä sitten yli 20-vuotiaana niin aukeni vasta jotenkin semmoinen juurtuminen Jeesuksen sovitustyönä niin kuin tapahtui siellä kohdassa. Sitten me heti koettiin, että meillä on yhteinen kutsu Jumalan valtakunnan työn. Ja mä olin jo aikaisemminkin säveltänyt ja sitten me alettiin yhdessä säveltää näitä meidän raamattulauluja ja koettiin lähetyskutsua ja sitten käytiin kahden pienen lapsen kanssa ensimmäinen vuosi Virossa teltatekijänä ja sitten kuitenkin oltiin välillä kirkkonummella 7 vuotta ja sitten se kutsu on kyllä tullut monta kertaa koetelluksi ja kaikista hankalin ja kummallisin episodi oli sitten vuonna 2006 ja 2007. Mä haluaisin vielä tähän loppuun jakaa. Meillä oli sitten 4 lasta siinä vaiheessa, nuorimmainenkin oli se 3-4-vuotias ja me oltiin suuntaamassa sinne Viroon uudestaan, oltiin valmiimmissa vielä siinä töissä, Räjensä Pekka oli siinä pastorina. Ja äkkiä mulla romahti näkö oikeasta silmästä ja se hyvin pian sitten selvisi, että se oli näköhermon tulehdus. Ja sanoin sitten lääkärille, että on mulla tässä vähän outoja ja muutakin, että puoli päätä on tunnoton ollut monta viikkoa ja sormet on tunnottomat. Ja lääkäri heti sanoi tokasi, että no se on hyvin todennäköisesti MS-tauti. Tuli sitten jo fibromyalgia, diagnoosi, eli ehdotulosreuma. Ja aasiläytöntikin vastailee niin vahat trappeumat, että lääkäri, toinen lääkäri sanoi, että nyt on juostu. Ja synnytyksen jälkeiset laskelmat laittamut sitten leikkausjonoon. Ja sitten tuli vielä tosi vakava ja hankala komplikaatio. Sitten kävi mielipiteisten näytteen yhteydessä. Että sitten mä kuulin sen jälkeen, että se laskelmaleikkaus tehdään paikalliskuulutuksessa, niin uudelleen tultaisiin sinne selkään melakassa. Minulla alkoi vielä paniikkihäiriö. Eli aina kun mä muistelin sitä, tai se tuli mieleen tai mä yritin kuulla siitä komplikaatiotilanteesta, missä mä olin heti ambulanssilla ympärillä ja kukaan ei tiennyt mitä mulla on. Ja mä aloin vahvisemaan ja ne tuli ne samat fyysiset oireet ja aloitin aapo ja kaikki. Ja se oli vaan yksinkertaisesti liikaa kaikki se kuorma. Mulle jo tukirukoitiin ja pyydettiin rukousta ja etsittiin Jumalan apua. Ja se oli semmoinen niin kuin oman itsen loppu. Tässä jo tämä Herra oli. Eli mä olisin sua halunnut palvella, mutta tapahtuuko sun tahtos? Enhän mä voi niin suostua siihen vielä annetaan. Se oli niin jäännään kampailua, että no tuleeko vielä pyytää rukousta vai tuleeko kuin suostua? Miten tähän pitää suhtautua, niin kuin monet tiedät, joilla on sairautta. Että se jää jotenkin mysteeriksi vielä, että miksi joutuu vaan Jumala varataan ja miksi toisia ei. Mutta sitten tuli se eräs hiilirukousilta, jossa mä kaikki nämä asiat luettelin ja kerroin. Ja vielä vähän oli depressioon, mikä sanoi, että on ihan hyvä rukousvastaus, jos edes itkeä pystyisi, kun on ne lähteet. Ihan tuntunut tuuhelämäni. Luoteen puolesta on semmoinen, että itkyä mä olen ollut erittäin ja herkässä. Sitten meidän 3-4-vuotias toivo oli siellä edellisviikolla. Siinä ei ole leikkinyt kotona ja aina voinut laulamaan monta kertaa sellaista laulua, jos tiedätte. Niin sehän kirjassa oli, että lapsen
koskaan elämässä sellaista hetkeä kokemuksen tekijänä kuitenkaan. Mutta se on jättänyt semmoinen valtava taivas kaipu ja sen, että mä kerron näin Jeesus ja kasvoin sitä kasvuihin. Mä oon saanut maistaa tämmöinen pyhä läsnäoloaan. Ja se on jotain ihmeellistä, koska siinä pakenee kaikki se meidän kipu, kaikki meidän synnit, kaikki meidän sairaat. Ne ei mahdu Jumalan lähelle. Mä en saa sitä muuten kuvaa. Mutta se kesti varmaan sitten jälkikäteen tajus, että 45 minuuttia mä olin jossakin näin. Mä en tiedä, missä mä olin, mutta sen jälkeen mä vaan tiesin, että mä olen parantunut. Ja sitten mä menin kaikkiin niin lääkärijuttuihin, mitä mulla oli sovittuna. Reumalääkäri ihan hermostui luomuun. Ja vähän semmoinen se tyyppinen ihminen, että halki poikki iloja. Että mikä tämä nyt on, että kun me ihan fibromyalgian varautuvat on sairaus, lähtee eteenpäin sinun omassa elämässä, jossa tuo liian paljon ja
kivuissa tai rikkomuksissa. Jeesus haluaa, että sulla on identiteetti hänessä, Jumalan lapsena, uudesti syntynyt, taivas matkalaisena. Ja roomalaiskirjeen 13. luvun jälkeistä, 11. jälkeistä, 14. Tiedätään tämän ajankohdan, että teillä on jo aika herätä unesta, sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun tulimme uskoon. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankkaamme sen näiden pois pimeyden teot ja pukekaamme päällemme valon varusteet. Valtakaamme sääntöllisesti niin kuin päivällä, ei mässäimissä ja juomineissa, ei haureudessa ja irstaudessa, ei riidassa ja kateudessa. Pukekaa päällemme, Herra Jeesus Kristus. Älkääkä pitäkö lihasta muuta niin, että himot jäädään. Minä haluan ja viimeiseksi mielen, että puetaan valonvarusteet tänään yhdessä päälle. Pukeutaan Kristukseen, siihen mitä hän meistä ajattelee ja siihen mitä hän haluaa meidän elämässä tehdä. Aamen. Ja rauhan tervehdys minunkin puolestani. Soile muuten jätti sen kertomatta, kun hänen silmiänsä tutkittiin, niin mä olin jo itse tiennyt kauan, mitä sieltä löytyy, nimittäin kun hänen silmähermojansa tutkittiin, niin todettiin, että siellä on niin kuin kaunis kukka siellä silmässä. Se silmähermo on kauniin kukan näköinen, ja mä ajattelin, että tämä on ihan totta. Olisiko ihan lyhyen jumpan aika sen verran, että rukoillaan hetki seisaltaan ja sitten istahdetaan takaisin. Kiitos taivaallinen Isä, että saadaan olla sinun rakkautesi kohteita tänään, olla sinun hyvyytesi äärellä ja sinun ihmeellisessä läsnäolossasi, Herra. Kiitos, että sinä hoidat meitä, oot meidän puolellamme tänään tässä salissa meidän keskellämme. Kiitos, että sinun rakkautesi karkottaa pelot meidän mielistämme. Kiitos, että sinä kutsut meitä rohkeasti astumaan armon valtaistuimen eteen. Että me tänäänkin voitaisiin saada armo omaan elämäämme. Kiitos, Herra, että olet kosketellut meitä ja koskettelet edelleen. Jätä, Herra, sanasi ja pyhä henkesi kautta meidän elämäämme sellaisia rakennusaineksia, että me voidaan vaeltaa vakaasti eteenpäin. Kiitos, että tänään saadaan taakkamme jättää sinulle ja lähteä kevein mielin jatkamaan matkaa. Herra, auta minua tuomaan sinun sanasi niin kuin se on kirjoitettu. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Apostoli Johannes kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään ja kolmannessa luvussa: katsokaa, minkälaista rakkautta Isä on meille osoittanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Siksi maailma ei tunne meitä, eihän se tunne häntäkään. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Mutta me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy. Olet varmaan kuullut sen, ja kun Johanneksen kirjoituksia luet, että häntä kuvataan rakkauden apostoliksi. Hänellä oli hyvin läheinen suhde Jeesukseen, ja hän jopa kirjoittaa, että hän oli se opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, eiks vaan? No ketäs me muut sitten ollaan? Ollaanko me jääty rannalle ilman tätä valtavaa rakkautta? Mä en usko ollenkaan, että me ollaan mihinkään rannalle jääty, mutta voi olla, että Johannes haluaisi auttaa meitä, että mekin voitaisiin kirjoittaa samalla tavalla. En tiedä, onko nykyään kenelläkään tapana kirjoitella enää päiväkirjaa, mutta jos sulla on, niin voisitko ajatella, että sinäkin kirjoittaisit sinne, että tässä on se opetuslapsi, jota Jeesus rakastaa. Koska eikö se näin ole? Näin se on. Täällä on vähän vienoa, on tämä nyökyttely Pohjanmaalla, mutta kyllä se näin kuitenkin on. Sitten kun Johannes tässä kirjoitti, niin hän sanoi, että
ei niin, että me jotenkin yritetään tulla Jumalan lapsiksi, vaan hän hyvin selkeästi kuvasi, että me olemme Jumalan lapsia. Me olemme hänen rakkaita lapsiaan. Ja mä en tiedä, onko teillä täällä tapana nostella käsiä, mutta mä voisin tehdä ihan semmoisen pienen gallupin nyt tästä salista, että kuinka moni täällä rohkenisi tehdä näin, jos tietää olevansa Jumalan lapsi. Hyvä. Eli meillä on tästä aika suuri yksimielisyys. Mä en nyt ihan kaikkea hahmottanut. Jos vielä et ole siitä ihan varma, niin me voidaan yhdessä rukoilla sellaisen henkilön puolesta, jolle tämä on vielä epävarma, koska Jumala haluaa tuoda meidät sellaiseen varmuuteen, että me tiedetään, kenen lapsia me ollaan. Eikä sitä sitten tarvitse joka viikko uudelleen tulla varmistelemaan, että me voidaan ihan tulla siihen lepoon, että me olemme Jumalan lapsia. Jos me ollaan Kristus otettu vastaan, niin me olemme Jumalan lapsia. Ja tällaiseen lepoon apostoli Johannes haluaa meitä johdattaa. Sitten tässä tuli tämä toinen näkökulma, siis perusta on varma, eikö niin? Se on yhtä varma kuin tämän kirkon perusta, ja muuten vielä paljon varmempi. Sitä ei tule mikään myrsky ikinä murtamaan, koska se on Kristuskallio ja Kristusperustus. Me olemme Jumalan lapsia hänen armostansa. Sitten sanottiin vielä lisäksi, että mutta me ei ihan vielä tiedä, mitä meistä tulee. Ja Johannes kutsuu meitä myös tällaiseen kasvuprosessiin ja vaellukseen yhdessä Jeesuksen kanssa. Se ei suinkaan ole niin, että me kaikki muistellaan vaan, että silloin joskus tapahtui se päivä, kun me tulemme uskoon, vaan tämä on niin kuin valtava seikkailu, mitä me vaelletaan yhdessä Jumalan kanssa. Ja me saadaan olla muutos- ja kasvuprosessissa. Ja uskon, että siihen Jumala meitä kutsuu. Hän ei tarkoita, että me kukaan jämähdetään johonkin, vaan että se hänen virtansa voisi olla aina tuore ja raikas meidän sisimmässä. Ja tässä me tarvitaan tehdä Jumalan kanssa yhteistyötä, että me suostutaan tälle matkalle. Ja yksi tärkeä osa sitä on se, että me ollaan valmiita tulemaan valoon. Me tullaan avoimiksi ja rehelliseksi. Soile tuossa matkalla mietti, että kertokaa hän mulle näistä niin kuin ongelmista ja vaikka tästä syömishäiriöstä, että oliko se ennen kuin mä tulin uskoon vai sen jälkeen, ja että miten mä otin sitä niin kuin niin rakkaudellisesti vastaan. Ja mulle tuli, kuulkaa, tämmöinen spontaani reaktio. Tämä vähän ehkä nolottaa mua itteni, ja en ennen kaikkea halua ketään niin kuin sillä lailla säikäyttää tällä, mutta mä sanoin, että se oli varmaan ennen uskoon tuloa, kun se pikku fariseus ei ollut tullut muuhun vielä asumaan. Ja kuin mahtavaa tämä uskoontulo onkin, mutta sitten siinä voi käydä myös niin, että mulle tulee semmoiset herkät silmälasit, että mä rupean katteleen toisten virheitä. Onko sulle käynyt ikinä niin? Ei, jos ei ole hyvä. Mennään Markun sieluhoitoon ja kysytään avaimia tähän. Miten tämän fariseuksen saisi nujerrettua lopullisesti? Mutta ajatelkaa, kun meidän olisi niin kuin tarkoitus olla sellainen Jumalan lasten joukko, jossa me rohkaistaan ja autetaan toisiamme eteenpäin. Mutta meille jostain tulee semmoinen valtava suurennuslasi, että me sen sijaan saatetaankin nähdä ennen kaikkea toistemme virheitä. Ja sitten me tarvitaan sitä, että Jeesus ottaa meidät matkalle ja oppimaan hänestä. Senkin tähden Raamattu on niin mahtava kirja, kun se kertoo rehellisesti näistä täydellisistä opetuslapsista. Meitä hymyilyttää tämä siksi, koska me ollaan itse ihan samanlaisia. Me välillä voitaisiin pyytää tulta taivaasta murskaamaan tämä syntinen maailma. Tai me voitaisiin jäädä hiljaa ruokakassiemme kanssa sinne sykarin kaivolle ja me mietittäisiin vaan, että miten se Jeesus tuonkin kanssa puhuu. Että kaikkea tällaista voi niin kuin herkästi löytyä täältä sisikunnasta. Ja jos me ollaan rehellisiä tämän kanssa, niin me tunnustetaan, että joo, mun tarvitsisi olla Jeesuksen matkassa ja oppia häneltä, millä tavalla hän lähimmäisiä kohtelee. Mutta Johanneshan tuo tässä tämmöisen hyvin toivorikkaan näkökulman. Hän sanoo kuitenkin, että me olemme Jumalan lapsia ja ei vielä tiedä, mitä meistä tulee.
Sitten kun me pyydetään oikein hartaasti, että Jeesus, tee minusta enemmän ja enemmän sinun kaltaistasi. Onko joku muuten rukoillut näin? Kukaan ei uskalla tunnustaa. Se on vaarallinen rukous, koska tulee löytämään itsensä tulen poltteesta jossakin kohtaa. Tulee kohtaamaan erilaisia haasteita, tulee kohtaamaan kipua elämässä, joutuu katsomaan omaa sisikuntaansa silmistä silmiin. Ja ei olekaan enää mitään selitettävää. Ja samalla kun asiat niin kun nousee valoon, niin samalla se on niin valtavan levollista, koska Jeesus on siellä ja hänen verensä puhdistava voima on siellä. Onneksi Jeesus on täynnä armoa ja totuutta. Hän on molempia täynnä. Ja siksi hän kykenee meitä niin mahtavalla tavalla kasvattamaan. Pari vuotta sitten osui silmiin Michel Angelon elämäntarina. Ja sitten sellainen todella kuuluisa asia, minkä hän on tehnyt. Osaako kukaan sanoa, mikä se voisi olla? Tietääks kukaan, kuka oli Michel Angelo? Et ole tavannut häntä Kauhajoen kadulla, koska hän on kuollut noin 500 vuotta sitten. Hän on varmaankin maailman tunnetuin kivenveistäjä, joka asui Italiassa, ehkä Florencessa. Ja osaisiko nyt joku sanoa, mitä hän muun muassa veisti? Kyllä, kiitos. Jos et tiedä, minkälainen patsas se on, niin googlaa se kotona. Nimittäin Michel Angelosta kerrotaan seuraavaa, kun hänellä oli siis alkamassa kivenveistoprojekti. Hän näki sellaisen valtavan kiven järkäleen, joita hänen kollegansa oli noin neljännes vuosisata sitten alkanut työstämään. Ja hän näki, että tämä on jäänyt kesken. Hän ei heti tiennyt, että mistä on kysymys, mutta kerrotaan, että nämä kiven järkäleet ja niiden veistäminen jäi kesken, koska nämä veistäjät olivat havainneet nämä kivet liian epätäydellisiksi. Ja hyljänneet ne. Ja niin ne oli neljännes vuosisadan sivussa. Ja Michel Angelo löysi tuon kiven, se oli ehkä 3-4 metriä pitkä, siis valtava, valtava kiven järkäle. Ja hän oli pyytänyt sitten lupaa, että saisiko hän ruveta työstämään tuota. Ja hän sai siihen luvan ja hän teki työtään 3-4 vuotta sen kiven kanssa. Ja siitä syntyi tämä maailmankuulu, aivan huikea taideteos Daavidista. Kun sitten tämä voi olla legendaa, mutta näin kerrotaan, että kun Michel Angelolta kysyttiin, että no miten sä tän teit, miten sä saat jotain näin upeata veistettyä tuosta kivestä, siis muiden hylkäämästä epätäydellisestä kivestä, ja näin mahtavan näköisen Daavidin, niin hän sanoi, että se on kuulkaa ihan helppoa, että otetaan vaan kaikki pois, mikä ei Daavidiin kuulunut. Siitä vaan ryhtykää me kiven veistäjiksi. Mutta tämä puhuu mulle sitä, että mitä Jumala tekee meidän kanssamme. Me ollaan kaikki kallisarvoisia kiviä, jotka Jumala haluaisi temppeliinsä laittaa. Voi olla, että monet ihmiset on meille antanut erilaisia leimoja, esimerkiksi tämmöisen epätäydellisen leiman. Ja ei ole kovin vaikea tunnustaa, että kyllä todellakin olen hyvin epätäydellinen. Jotkut on saattanut kokea ihan konkreettisesti, mitä on tulla hyljätyksi. Ja minkälaisia haavoja ja kipuja se voi jättää ihmissydämeen ja sieluun. Olla hyljätty ja kantaa sellaista leimaa elämässään. Mä en kelpaa kenellekään ja kukaan ei rakasta minua, kukaan ei välitä minusta. Tällaisia kokemuksia on tässä ihmiskunnassa tosi tosi paljon. Toisinaan me ihmiset halutaan peitellä niitä sisimmän aitoja, rehellisiä tuntemuksia ja pyrkiä sitten etsiin sitä arvostusta ja kiitosta moninkin eri tavoin. Mutta jos tämä Michel Angelo
ajatteli, että ei tuo kiven järkäle ole liian epätäydellinen, niin mieti kuitenkin taivaallista isää. Mitä hän meistä ajattelee? Lyökö hän sellaisia leimoja, että kylläpä on surkeata porukkaa siellä ja täällä? Että hän jos kuka haluaa meidät työpöydällensä, hän jos kuka, hänellä on kyky tehdä meissä työtä ja poistaa sitä, mikä meihin ei kuulu. Yksi, mikä meihin ei kuulu, on lihallisuus ja synti ei kuulu meihin. Kovuus ei kuulu Jumalan lapselle. Katkeruus ei kuulu Jumalan lapselle. Anteeksi, antamattomuus ei kuulu meille. Itsekkyys ei kuulu meille. Ahneus ei kuulu meille. Ei haureus. On paljon sellaisia asioita, joissa Jumala taivaallinen kivenveistäjä haluaisi tulla meidän elämäämme ja alkaa laittamaan asioita kuntoon. No miltä se tuntuu, kun laitetaan talttaa tuohon? Onneksi Jumalan käsittelyssä voi tulla kipua, joo, mutta lopputulos on niin parantavaa ja hyvää, eiks vaan? Et kun sitä saa kokea, että Jumala muovaa meitä, niin me entistä enemmän kaivataan hänen läheisyyteensä. Me huomataankin, että ei ole kova kourainen eikä ankara kivenveistäjä meitä työstämässä, vaan niin täydellisen, rakkaudellinen ja hyvän tahtoinen, ettei tästä maailmasta parempaa löydy. Ja siksi mä ajattelen, että Johannes kutsuu meitä tällaiselle niin kuin löytöretkelle, että ei vielä tiedä, mitä teistä tulee. Että kun vain sais ton ihmisen, ton särkyneen, joka on rakentanut monenlaisia maskeja ja suojamuureja ympärilleen, yrittää peitellä todellista minäänsä ja todellista sisintänsä, kunpa mä vaan saisin hänet työpöydälle riisuttavaksi ja tee jotakin hyvin kaunista. Rakas Soileni tuossa puhui valoon tulemisesta ja valoon tulemisen ihmeellisestä voimasta. Varmaan tiedätte sen tosi tunnetun sanonnan, että minkä valo paljastaa, sen veri puhdistaa. Ja se on hyvin totta. Ja samanaikaisesti sielun vihollinen tekee kaikkensa, ettei me tultaisi valkeuteen ja tunnustettaisi asioita. Koska hän tietää, että jo siinä valkeuteen tulemisessa, niin siellä rupeaa se Kristuksen voitto saamaan todellista muotoa ihmiselämässä. Hiljattain me keskusteltiin erään nuoren miehen kanssa, joka oli vuosikausia kärsinyt pornoriippuvuudesta. Hän hahmotti tiettyjä syitä elämästään, mitkä varmaan siihen oli hänet ajanut. Ja sitten hän kuitenkin oli jostain saanut sen verran toivon kipinä, että tämä asia täytyy tuoda valkeuteen. Ja sitten kun asioita rupeaa tuomaan valkeuteen, niin niiden voima alkaa murtumaan. Oli se sitten tämän aihealueen riippuvuus tai joku muu riippuvuus, mikä pitää ihmisiä kahleissa. Niin tiedättekö, loppujen lopuksi ne asiat eivät ole niitä voimakkaimpia, vaan se salaisuus on se voimakkain. Se pitää ihmisen edelleen kahleissaan. Semmoinen perkeleellinen valhe, joka sanoo, että sinä muuten et tätä koskaan voi kertoa kenellekään. Ja niin kauan kuin tällaisen sielun vihollisen valheen ihminen nialaisee, niin kauan hän on sielun vihollisen talutusnuorassa ja joutuu sitä häpeänsä peittääkseen rakentelemaan jotakin naamareita ja pysymään etäällä, koska syntihän aina rikkoo yhteyttä, eiks niin? Ei pysty olemaan aito oma itsensä, kun tietää, mitä sieltä sisimmästä löytyy. Mutta Jumala kutsuu ihmisiä valkeuteen. Ja tämä valkeuteen tuleminen on kaikessa yksinkertaisuudessaan sitä, että me tunnustamme asiamme rehellisesti Jumalalle ennen kaikkea. Ja mä väittäisin, että melkein aina, jollei aina, meidän tarvitsee tunnustaa se jollekin luotettavalle ihmiselle. Ei meidän tarvitse ripustella syntejämme ikään kuin pyykkinaruille kaikkien katseltavaksi.
Mutta tietyt asiat on vietävä täydellisesti valkeuteen Jumalan ja jonkun toisen ihmisen edessä. Soile tuossa viittasikin mun ennen uskoa tuloa tapahtuneisiin varasteluihin, ja kun mä tulin uskoon, niin mä tiesin, että mun on pakko mennä työnantajalleni kertomaan, minkälainen luottotyömies sulla on ollut, ja keräsin opintotuistani sievoisen summan markkoja, en tiennyt edes tarkkaan, mitä mun tarvitsisi palauttaa. Sen mä tiesin, että tämän mä voin sovittaa myöskin ihmisten edessä. Ja mä menin hänen luoksensa ja vein sen rahan ja tunnustin kaiken ja pyysin sydämestäni anteeksi. Ja hän sanoi, että ei sun tarvitse noita rahoja palauttaa, sinä saat anteeksi, vie ne vaikka seurakunnan kolehtiin. Näin tapahtui mulle yhdessä tilanteessa. Ja sitten mä menin Turun helluntaiseurakuntaan ja löin sen rahakasan sinne kolehtiin. Ja viimeinenkin ikään kuin sellainen vääntö siitä asiasta loppui mun sisikunnassani. Tämä tapahtui vuonna 1993. Mä tiedän, mitä on valoon tulemisen voima, ja mä rohkaisen sinua, jos sä haluat tietää, mikä sinusta vielä tulee, niin kuin Johannes tässä kysyy. Se, että se alkaa meissä tulemaan ilmi, on se, että me aletaan astumaan valoon ja löydetään se Jeesuksen Kristuksen veren puhdistava voima omaan elämäämme. Ja tiedetään, mitä on, kun on saanut syntinsä anteeksi. Tällä matkalla ei ole ihan yhden tekevää, suostutaanko me Jumalan työpöydälle. Hänellähän on valtavan hieno visio meistä. Ajatelkaa, kun Michelangelo katsoi sellaista kiveä, kulmikasta kiven möhkälettä, niin ymmärrättekö tämän, että hän ei itse asiassa nähnyt kiven möhkälettä, vaan hän näki Daavidin, kun hän katsoi sitä. Hän katsoi sitä uskon silmin. Ja nyt kun Jumala katsoo meitä kaikkia tässä salissa tänään, niin hän ei näe sinua sellaisena kuin mitä synti on sun elämääsi tuonut. Hän ei katso sua sun menneisyytes näkökulmasta, vaan tiedäks minkä hän näkee? Hän näkee poikansa Jeesuksen Kristuksen. Ei mitään vähempää kuin sen. Koska hän sanoo roomalaiskirjeessä, että me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös määrännyt poikansa kuvan kaltaisuuteen. Huomaatteko, mikä tämä määrääminen on? Nyt mä en siis rupea puhumaan ennalta määräämisopista muuta kuin tältä kohden. Jumala on ennalta määrännyt meidät poikansa kuvan kaltaisiksi. Että siinä riittää miettimistä loppupäivälle. Että tämä on Jumalan näky sinusta ja minusta, niin uskomattomalta kuin se tuntuu, kun mä peiliin katson, että tämä on Jumalan päämäärä minun kohdalla ja sinun kohdalla. Ja miten hän tätä tekee? Siinä edellisessä jakeessa sanottiin, että kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Loppujen lopuksi kaikki ne kivut, joita me ollaan jouduttu elämässä kohtaamaan. Ajattele jopa ne tragediat Jumalan näkökulmasta, mitä tämäkin kaupunki on joutunut kohtaamaan, niin voisiko Jumala tehdä sen kautta jotakin uskomatonta ihmissisimmässä? Ja Jumala yksin tietää ne kivut, mitä tähänkin saliin mahtuu liittyen tämän kaupungin tragediaan. Ja kun me katsotaan tätä suurta maailmaa ja sitä hirvittävää pahuuden määrää, mikä täällä on, niin jollei me säilytetä sitä Jumalan näkökulmaa, niin täällä voi helposti kyynistyä. Monet on kiukkusia Jumalalle ja kysyy nyrkkiä heristään, että Herra, mikset sä tehnyt mitään silloin? Mikset sä tullut ja estänyt? Ja voi olla, että meille jää tämä kysymys tässä ajassa täydellisesti vastausta vaille. Mutta se, mitä me voidaan pyytää Jumalalta,
on se, että sinä hyvä kaikkivaltias, kaikki tietävä Jumala, vaikuta niin, että nämä minulta salassa pysyvät syyt ja seuraukset, niin ne vois vaikuttaa minussa sitä, että tämä sinun jaloin päämäärä vois toteutua, että Kristus alkaisi saamaan meissä muotoa. Että Jumalan poika vois kasvaa meissä. Ja että tämä maailma vois nähdä, että täällä vaikuttaa myöskin hyvyyden valtakunta ja täällä vaikuttaa myöskin hyvyyden voima. Ja ettei me jäädä kipuinemme ja katkeruuksinemme väärälle puolelle, vaan meistä tuleekin se muutosvoima tämän yhteiskunnan keskelle. Niitä, jotka on uskaltaneet kohdata kipunsa ja tuoda kipunsa Jumalalle. Jumalalle, joka kestää kuulla sinun itkusi ja sinun hätäsi. Ja kun me tuodaan ne hänelle, niin hän ottaa meidät työpöydälleen ja hän tekeekin meistä ratkaisuja ja vaikuttajia tämän maailman keskelle. Että joku voisi nähdä, että tuo ihminen on löytänyt Jumalassa lohdun, löytänyt Jumalassa armon ja avun. Mitä on tapahtunut? On tapahtunut se, että Jumala on saanut tulla elämään todellisena. Ja että me ollaan opittu katsomaan ei vain tätä aikaa, vaan sinne tulevaan valtakuntaan, mistä ilmestyskirja lupaa, että siellä meidän kaikki kyyneleemme pyyhitään pois. Ei ole enää kipua, ei ole itkua, ei ole kuolemaa. Ja sinne uskovat laittavat toivonsa, se päivä on tulossa. Ja me riiputaan kiinni tässä toivossa tämän ajan vaivojen ja kärsimysten keskellä. Hei, me olemme jo Jumalan lapsia. Ja vielä ei tiedetä, mitä meistä tulee. Ja ikään kuin samalla innolla sitten Johannes kuitenkin sanoo, että mutta me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy. Suostutaanko rakkaat veljet ja sisaret tähän muutosmatkalle hänen kanssaan? Otetaan vastaan se, mitä Jumala meidän elämäämme sallii. Ja annetaan hänen käyttää sitä kaikkea, ikään kuin talttana ja vasarana, tehdäkseen meistä niitä, joiksi hän meidät alun pitäen on tahtonut luoda. Noustaan ylös rukoilemaan. Herra, me kiitetään siitä, että ei mikään voi meitä erottaa sinun rakkaudestasi. Kiitetään siitä, että jos sinä olet meidän puolellamme, niin kuka voisi olla meitä vastaan? Herra, sinä tiedät ja tunnet meidän kipumme. Ne kärsimykset, mitä me ollaan elämämme aikana jouduttu kohtaamaan. Herra, kiitos, että saadaan tässä yhtenä joukkona vuodattaa sydäntämme sinulle. Herra, kiittää tänään siitä, että tänään meillä vielä sydän lyö ja keuhkot toimivat, että elämän lahja on tänään todellista meissä jokaisessa. Kiitämme rakas taivaallinen Isä siitä, että me olemme sinun lapsiasi, kun ollaan poikasi työhön uskottu. Kiitos siitä. Ja Herra, vaikka se voi välillä olla niin kuin rohkea rukous, että me halutaan jatkaa matkaa, me halutaan muuttua, Herra. Ja Herra, käytä erilaisia asioita muuttaaksesi meitä. Me kiitetään, Herra, että se on meille parasta. Ja Jeesus, me julistamme tässä huoneessa toinen toisillemme täydellistä vapautta. Kiitos Jeesus, että sinä olet meidät syntien orjat ostanut verelläsi vapaiksi. Ettei kenenkään tarvitsisi vaeltaa painava sellainen riippakivi reppu selässään. Kiitos, että sinä murrat pimeyden valtaa. Sinä vapautat vangituita ja avaat kahlittujen siteitä. Jeesus, kiitos. Kiitos, Herra. Kiitos, että sinä ristillä teit sen, mikä meille on mahdotonta.
Herra, rukoilen sitä, että uskon siemen saa alkaa itämään sydämissä. Ja toivon kipinä alkaa valtaamaan alaa mielessä. Herra, kiitos, että sinussa meillä on todellinen vapaus. Jumalan lasten vapaus. Herra, me ylistetään sinun nimeäsi. Me kiitetään siitä, kuka sinä olet ja mitä sinä olet tehnyt meidän edestä. Kiitos, että sinä otit koko maailman synnin. Sinä tulit synniksi, sinä sovitit, Herra, meidät. Kiitos ja kunnia. Kunnia sinulle, Herra. Kunnia, Herra. Oikein anna ilmestyksen hengen vallata meidät, että me nähdään sinut sellaisena kuin sinä olet, Herra. Elävänä vapahtajana, syntisten ystävänä. Kiitos, Herra, että sinä liikut henkesi kautta sydämeltä sydämelle. Sinä kysyt, että mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Kunnia, kunnia sinulle. Sinä Jumalan uhri Karitsa. Sinä Jeesus, joka palaat yhtenä päivänä kirkkaudessasi. Halleluja, Herra. Siunaa, Herra Jeesus, jokaista. Siunaa, Jeesus, siunaa. Halleluja. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.